Erikoistilanteessa Interillä on vaara ollut alkukaudesta. Forsell kokeilee suoraan, se on hyvä laukaus. Ja kyllä tuo pallo leijaa ihmeellisesti. Nämä ovat niitä asioita, minkä takia Petteri Forsell halutaan käytännössä varmaan melkeinpä jokaiseen joukkueeseen Veikkausliigassa. Ja alakerrasta lähtee Koskilaisryhmä seuraavaa hyökkäystä rakentelemaan. Janne-Pekka Laine. Hieno ristipallo, se Saarinen pallo haltuun. Ei pääse siitä keskittämään. Salomo Ojala, nyt se keskitys boksiin. Tulee, jatko tulee ja sinne painuu. Logan Rogerson kiittää avauskokoonpanon paikasta ja iskee Hakan 1-0 johtoon. Ei niitä tilanteita vierasjoukkue Hakalla montaa tässä ole ollut. Mutta nyt kun se tilanne tulee, niin siitä tulee myös tämän ottelun avausmaali. Ja se on tyylikäs osuma kaiken kaikkiaan koskilaisilta. Hieno keskitys Salomo Ojalalta ja Logan Rogerson tyylikäs jatko. Nyt on Haka päässyt myös pelillisesti paremmin mukaan tähän kamppailuun. Pallon kanssa päässyt enemmän tekemisiin. Lee Irvin hieno haltuunotto, sitten Vasurin laukaus. Se on terävä, mutta suuntautuu liian keskelle maalia. Hienosti ottaa siitä kyllä. Jyrry pääsee nyt palloon, pääsee tulemaan siihen 16 alueelle. Pääseekö tästä laukomaan? Tommi Jyrry laukoo ja Hakala ottaa kiinni. Hyvä nousu nähdään nyt Tommi Jyrryltä. Pääsee sieltä kuljettamaan palloa. Näyttäisi siltä, että Salomo Ojala laukoo, mutta katsotaan nyt vielä. Kyllä se Ojala on, jolle tästä vastuu luovutetaan muuriin. Paukahtaa sitten Laineen laukaus. Suoraan kimmokkeista volleista, mutta Forselle syöttö viireene. Arsiero uudestaan Petteri Forsellille. Arsalo pyytää palloa. Forselle pistää sinne Ojalalle pystyyn. Ojala puskee. Ei ollut ihan tarpeeksi ilmaa tuon pallon alla. Sihvonen. Sihvonen nyt pääsee Matias Ojala hyvällä alueella riistämään pallon. Chelman murtautuu 16 alueelle. Benjamin Chelman matala syöttö siihen maalin eteen. Ja lähellä on, ettei siitä Tommi Jyrry pääsisi liukumaan palloa sisään. Jyrry saa hieman siinä iskua myös jaloilleen tuossa rytäkässä. Keskialueen kamppailua. Vieläkö tästä Inter saa yhden tilanteen rakenneltua? Chelman vastaan De Lucas. Kulmalippua kohti Chelman kuljettaa. Pääsee nyt ohi De Lucasista, mutta liukastuu. Pallo pysyy kuitenkin kentällä. Keskustaan Forselle. Takaviistoon Jyrry. Jyrry laukoo oikeallaan. Niukasti menee takakulmasta leveäksi. Ja samalla päättyy ottelun ensimmäinen kolmevarttinen. Nyt kuitenkin erikoistilanne turkulaisille. Petteri Forselle pallon takana. Forsellin oikean jalan sisäkierteinen. Se tulee suoraan Tino Purmeen päähän. Ja sitten seuraava keskityspaikka. Nyt se tulee siihen vitosen alueelle. Ja tässä on Arsalon paikka. Arsalo laukoo. Epäonnistunut laukaus ja jää vielä kaiken lisäksi peittoon. Oli menossa ohi maalista. Sitten Forsell lataa vasurillaan, mutta se lähtee. Välistä se tulee se pallo lopulta aina Luide Lukasille saakka. Hän lähtee Sihvonen vauhtiin. Zaro Kostas ensimmäiset kosketukset palloon. Arsiero vastassa. Zaro Kostas haastaa päätyrajalle. Ja Vasurinen keskitys on loistava ja oli paha sisääntulo. Oli paha sisääntulo Stavros Zaro Kostasilta. Se Saarinen pääsee siitä puskemaan Hakan 2-0 johtoon. Mutta mikä vaikutus peliin tullessa kreikkalaiselta Stavros Zaro Kostasilta. Ensimmäiset kosketukset palloon. Vieron Rico Arsieroa, kun sitä kuuluisaa litran mittaa. Loistava keskitys taka-alueella. Valkopaitoja on pilvin pimein. Ja sit Saarinen puskee pallon varmuudella sisään. Arsiero. Arsiero avaa. Nyt tulee Tamminen tähän palloon. Ja ylipelaa nyt Luide Lucas pahasti. Tommi Jyrry oikealla. Ja sitten on kosketus jaloissa. Ei tule rankkaria. Tommi Jyrry on kentän pinnassa. Ja sieltä terveiset tuomariston suuntaan. Aika selkeästi näkyvät, jos huulia katsoo. Hakan leirissä ollaan sitä mieltä, että ei ollut aineksia pilkkuun. Forsell näyttää omat merkkinsä sen jälkeen. Keskitys, nyt se tulee hyvin. Nurmi ei saa siihen kunnollista osumaa. Arsiero vielä puskee uudestaan pallon boksiin. Sen jälkeen Tommi Jyrry. Nyt se oikean jalan laukaus tulee maalille asti. Tommi Jyrry, jolla on kolme paikkaa tänään ollut. Pari kertaa päässyt näistä laukomaan. Lisäaikaa siihen varmaan se 3-4 minuuttia nähdään päälle. Forsell saa vasurinsa vapaaksi, mutta lopulta kuitenkin Freeberry pystyy peittämään sen jälkeen keskitys. Ja sieltä tulee pusku. Otto Lehtisalolta ei kuitenkaan. Arsiero uudestaan Chelmana 3 minuuttia lisäajan pituus, joten aika se on todella vähissä. Lehtisalo päätyrajalta.
Matala kääntö keskustaan ja sitten onko pallo De Lucasin kädessä? Ei ole. Näin näyttää, tai ei ainakaan ole käsivirhe. Se on Joni Hyytiän näyttö. Näin Inter pääsee palloon. Matias Tamminen ei saa kuitenkaan Chelmanille syötettyä. Ja sitten Sarokostas läpi ajoon puolittain. Sarokostas vauhti riittää. Tässä on paikka Sarokostasilla. Ja ei saa siitä millään palloa nostettua enää Riikosen ohi. Se näyttää jo siltä, että maali on aivan auki, mutta lopulta sitten ratkaisu jää kyllä hyvin hyvin. Arsiero. Ja näin päättyy tämä ottelu. FC Haka ottaa kauden toisen voittonsa. 2-0 voitto Interiä vastaan, joka nyt toisen kotiottelunsa joutuu varakentällä pelaamaan. Normaalisti Inter on totuttu näkemään hyvin vahvana kotijoukkueena. Nyt voidaan sanoa, että kotiedusta on syöty paljon pois. Ja Mikel Grauna porukka jää tänään nollille Hakaa vastaan, joka pelaa erittäin hyvän ottelun. Kaiken kaikkiaan pystyy pitämään Interin maalipaikat aika lailla tiukissa. Ja sitten ne tehoja löytyy omasta hyökkäyksestä varsin mukavasti. Ei niitä paikkoja Hakalakaan missään nimessä ihan hirveästi ollut, mutta maalinteon tehokkuus, se on tänään kyllä yksi avainasemaan noussut ratkaiseva seikka.